Hei, ja tänään käymme läpi ratkaisukaavoja ja tulosten graafista tutkintaa. Ensimmäisen käymme läpi ratkaisukaavat. Ja ratkaisukaavat ovat kaavoja, joilla jonkin tehtävän vastaus saadaan. Mulla on tänään 2 esimerkkiä näistä kaavoista. Ensimmäisen ja toisen asteen yhtälö, vaikkakin ensimmäisen asteen yhtälöllä ei varsinaisesti ole ratkaisukaavaa. Mutta kerron nyt samalla, miten se lasketaan. Eli ensimmäinen sen asteen yhtälö on yhtälö, jossa on vain yksi muuttuja, ja muuttuja ei ole korotettu mihinkään potenssiin, eli ax plus b. Lasketaan toi esimerkki nytten. Koska mulla ei ole tähän näin mitään ratkaisukaavaa, niin katsotaan toi esimerkki. Eli aloitetaan täältä näin, että on meillä esimerkkinä 2x plus 3 on 13, jossa aloitetaan sillä, että siirretään 3 tänne. Sille, että saadaan muuttujat ja termit, tai muuttujat ja vakioluvut samalle puolelle, jolloin saadaan 2x on 13 miinus 3, joka on 2x on 10, joka taas sitten jaetaan kakkosella, joka on tällainen, jotta saadaan pelkkä x, josta saadaan, kun 10 jaetaan 5, saadaan 5. Ja seuraavaksi katsotaan toisen asteen yhtälöä, jolla on ratkaisukaava. Toisen asteen yhtälö ensinnäkin on yhtälö, joka voidaan sieventää muotoon ax toiseen plus bx on plus c on 0, jossa a ei ole 0. Sille ratkaisukaava on x on miinus b plus miinus 4 juuri b toiseen miinus b toiseen miinus 4 a kertaa c 4 kertaa a kertaa c jaettuna 2a. Ja meillä on tässä esimerkkinä x toiseen miinus 4x plus 3 on 0, joka saadaan tälleen niin kuin laskettu, että 4 plus miinus 4 juuri 4 potenssia, joka saadaan niin kuin siirrettyä nää tänne b, a ja c. Ja se lasketaan niin kuin normaali lasku. 4 potenssiin 2 on 16, 4 kertaa 1 kertaa 3 on 17. Ja sitten se lasketaan, saadaan tulokseksi 4 plus miinus 2 jaettuna 2. Joten tässä kohtaa meidän pitää jakaa tämä lauseke 2, koska plussaan ja miinukseen erikseen. Täällä on molemmat. Tässä on x on 4 plus 2 jaettuna 2, eli 6/2, joka on siis 3. Ja 4 miinus 2 jaettuna 2 on 2/2, joka on 1. Ja täällä näemme koko vastauksen, eli x on 3 tai 1. Ja sitten tulosten graafista tulkintaa. Meillä on tämä esimerkkinä parabeli, joka on ihan tajuttoman hienosti piirretty, koska mä jouduin sen tietokoneen hiirellä piirtämään. Mutta se on toisen asteen yhtälön graafinen vastaus. Me voidaan nähdä tuosta parabelista, että se funktio on positiivinen. X voi olla mikä tahansa luku. Se voi olla 2, 1, miinus 1, 0, 5, 6. Vaikka se nyt näyttäisi parabelissa, parabeli jatkuu kumminkin äärettömän pitkälle kumpaakin suuntaan. Ja me voidaan myöskin nähdä, että y voi olla mikä tahansa luku, joka on joko miinus 1 tai isompi. Se voi olla miinus 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, niin edespäin. Me voidaan myöskin nähdä tästä näin, että ton parabelin juuret on 1 ja 3, eli nollakohdat, eli vastaukset, jos lähdetään laskemaan toisen asteen yhtälöä ratkaisukaavalla. Ja siinä on ratkaisukaavat ja tulosten graafinen tutkinta esimerkillä. Tulosten graafisesta tutkinnasta vielä se, että niin kuin, jos sä pystyt tekemään tuloksesta graafisen mallin, siitä voi tutkia tai
tulkita tiettyjä asioita. Ja siinä se on.